Okei. Elikkä tässä olisi tämmönen yhden miehen pelihuone. Elikkä siinä on kysymys on tietenkin Warhammer-maailmasta ja siinä on tietenkin tämmönen Manowar-levy Kings of Metal. Ja sit tietenkin Tolkienin Taru Sormusten herrasta ja muutakin kirjallisuutta, Tolkienin Seppä ja Satumaa kirjallisuutta. Tosiaan Tolkien niitä kaiken perusta Warhammereista ja se on siinä koko komeudessa. Sieltä löytyy myös karttakin. Sitten siinä on tommonen Warhammer-kirja, ulkomaankielinen tosin. Siinä olisi niin sanotusti Game of Thrones muki ja Iron Maiden muki. Tosiaan vähän lähikuvaa siitä, niin aikas komia. Se on siinä ja sillä lailla. Ja sitten niin sanotusti täältä löytyy sitten vähän Warhammer-kirjallisuutta, Hobbittia löytyy ja Tomb Kingsia ja kirjallisuutta ja Warhammereita, örkkejä. Oikeastaan niin näähän on, niin, no nää on Warhammereita, joo, Age of Sigmar. Ja sitten tuossa on Tomb Kings, tommonen isompi paketti. Tomb Kingsia, aika makeit figuureja. Warhammeria. Ja täältä löytyy, tossa on toinen paketti vähän pienempi. Warhammeri, Tomb Kingsia ja sitten tässä tosiaan örkkejä. Tommonen örkkipataljoona tossa ja sitten sillai. Täällä on vähän kaikenlaista ja muita figuureja löytyy kaiken näköistä. Britanniaa löytyy pari pakettia. Sitten täältä löytyy muut kirjallisuut mitä meikäläisellä on, eli siinä on vähän tommoista ritarikirjallisuutta. Ritarikirjallisuutta löytyy ja sitten tosiaan vähän muitakin kirjoja siinä sitten ja tosiaan kirjoja on. Ja sitten tuossa on vähän Warhammerin alalehteä, eli siinä on niin sanotusti White Dart-lehteä muu aikaismoinen pino sitten ja sitten niin sanotusti niin, eli mennään tähän suuntaan. Täältä löytyy sitten tämmönen Night Goblins armeija, mitä mä oon rakennellut. Siinä on vähän tosta lähikuvaa Night Goblinsista. Joo, tommonen pataljoona, 20 ukkelin pataljoona. Night Goblinsseja. Ja siinä on vähän maaleja sitten. Maaleja löytyy tuosta ja tosiaan tommonen Night Goblins sitten ja sitten tää Kraalin malja eli Warhammer figuurilauta. Täältä löytyy sit. Tossa olisi tommonen Drakulan vampyyrilinna ja tää mä oon kaikki itse rakentanut tää koko sydemin ja siinä se nyt sit on koko komeudessa, eli se ei oo kyllä ihan vielä valmis, että tarkoitus tähän rakentaa kaikkia muutakin ois vielä, että tästä vähän lähikuvaa. Siinä on tommonen luurankoarmeija pataljoona vartioimassa tätä linnaa sitten ja tuo siinä sitä armeijaa nyt sitten onkin. Luurankopataljoonaa. Tosiaan. Ihan semmonen
hyvä armeija, että tosiaan. Ja sitten täältä löytyy sitten kaikenlaista muutakin. Siinä on örkkejä, örkkien lippu, Show No Mercy. Anteeksi, No Fate of Mercy. Kyllä. Ja tuolla olisi tommonen ruumiskärry. Ja siinä olisi mun jättiläiseni. Ihan makeen näköinen jättiläinen. Ja siinä olisi sitten tommonen vuori ja vesiputous. Vuori ja vesiputous siinä ja pieni jokihan kulkee tässä sitten linnan ympäri sit tietenkin ja kulkee sitten joki ja siinä on vähän puita sitten ja tarkoitus olisi rakentaa vähän lisääkin puita sitten ja tosiaan pieni kylä tuohon olisi tarkoitus vielä rakentaa ja sitten lisää puita ja hautausmaa. Joo, tosiaan. Tämmöstä. Mä oon rakennellut tässä vuoden päivättä oikeastaan. Eihän tässä niin kauhean kauan sitä aikaa mennytkään, mutta suunnittelu on myöskin pitkä prosessi. Eli kun suunnittelee hyvin, niin siinäkin sitä aikaa kuluu sitten, että eihän se ihan heti tietenkään valmis ole sitten. Että kyllähän siinä aikaa yleensä vierähtää, kun näitä rakentelee, mutta tällainen sitten. Ja tosiaan voi pistää sitten kommenttia, jos tykkää tai ei tykkää, mutta tämmönen harrastus tosiaan meikäläisellä on ja otetaan vähän vielä loppukuvaa tähän loppuun sitten toi koko sydämi sit tuossa kuvattuna, eli tosiaan jos tykkää ja sillä lailla ei, niin kommenttia saa lähettää ja sillä lailla sitten ja tosiaan vielä tää kraalinmalja tässä viimeiseksi näytille, eli vampyyri Dracula Linna. Itse rakentanut koko systeemi ja kaikki, eli aikas komia mun mielestäni ainakin, että vaikkei itse saisi kauheasti kehua, mutta semmonen sitten ja ei mitään, kiitos ja kuulemiin ja näkemiin ja seuraava video odottelemaan sitten, kun aikanaan semmonen tulee.